Joo, kompurahuone on muuten nyt valmis, paitsi että niin ovi on tehty siihen ja nyt alkaa tämmöistä viimeistelyä sitten, että on ajateltu, että nämä ikkunat kaikki pitäisi saada sama sävyiseksi ikkunan pielet. Täällä on nyt on mustaa, ruskeata, pelkkää puuta ja sitten tuossa on tuommoista, onko nyt peessiä ja, tai jotakin ruskeata ja täällä on sinistä ja niin nyt tehdään kaikista sitten samaan sävyyn toi punainen tuossa, niin kuin ovikin tuli ja karmit. Ja vaimo maalailee tämän ikkunan tästä. Täytyy vielä tietysti putsata nämä lasikki jossain vaiheessa. Joskus vaihdetaan tähän ihan kokonaan moderni ikkuna, mutta ei nyt. Tehdäänkö mä tämän päälle muovin? Ei, kun siihen tulee se paperi. Joo. Mutta jos mä nyt teippaan sen Joo, sitten, teippaa se. vai teippaanko mä vaan vähän, niin sen saat tehdä lopulta. Ei, kun teippaan nyt vaan. Kärpänenkin siinä. No se on ärsyttää, miksi se lähtee. Aika hidas liikkeen, alkaa jo olemaan. Kyllä mäkin voin teipata jos sitä. Mä jätän sulle yhden Joo. alareunan tuolta. Niin. Tässä on tuota pitkästä kynnestä apua. Niin. Onko sulla pitkä? Mulla ei ole. No ei se nyt niin välttämätön ole. Sitä vaan on apua. Alkaa loppumaankin tää. Mä oon täällä vielä paljon. Paperi. Harmi, kun mulla ei ole silmälasia, niin mä en pysty kauheasti sihtaamaan tätä. Tarvitset lasit. Kyllä melkein. Miksi mä tajunnut ottaa omia? Joutuu varmaan. Vähän fiksailemaan. No. No totta kai sieltä jäi.
ihan pieni, pienen pieni rantu sitten. En ole niin hyvä kuin sinä. Selvisitään. No mutta sitä jäi vähän niinku tän päälle. Tossa. Tässä on se just kun tarvitaan kynttä. Niin. Onko sulla jotain millä sitä voi vähän... Ei se tarvitse, kun tää menee kynnellä. No niin. Nyt mä en varmaan tarvitse silmälaseja. Kyllä mä aloitan. Mitäs mun hakee omat lasit? En mä kyllä viittis niitä hakee, jos niihin kyllä lentää, niin kyllä mä näillä pärjään. No niin, sitten. Sitten sä otat varmaan... Mä otan siihen, tähän jonkun... Siihen nyt sitten papru. Niin. Mut sitä ei tarvitse teipata varmaan. No niin. Avaanko me sitten ylös? Joo. Niin, eli mä aloitan tuolta ensin noin ihan lasin tota. Saas nähdä, kuin Lyyti kirjoittaa. Lyyti on kovaa kirjoittaa. Tässä saattaisi vähän valoa lisää. Rauno, mä tottesin työvaloa lisää. Tässä ei erota kyllä yhtään, että... Ei kyllä näy millään muotoa, että... No niin, nyt rupeaa näkyvämään jotain. Nyt oli näitä reikiä, tullut kitattua. No, täytyy maata sitten ne voidaan tulkistaa, missä on. Täällä on näitä nelotusreikiä. Niin. Muistan. Oliko siinä kulossa? Ei, siinä ei ole. Vaikea tänne on saada tätä maalle.
Mahtaako sitä joutua maalamaan kuule kahteen kertaan? Ihan sama juttu. Täällä oli näitä reikiä, ei tullut kitattua. No, täytyy maalata sitten ne kohdat uudestaan, missä on. Täällä on näitä helotusreikiä. En muistanut. Oliko siinä ikkunassa? Tai siinä ei ole. Katsotaan nyt laittaa, kun ne sinne kittiin, jos ne on häiritty kauheasti. Näytinhan siinä noita helojakin kyllä, että niilläkin ne voi peittää. Ei täytyy miettiä. Eihän korvetten täytyy tehdä ensin se vetokoukun kiinnityssysteemi, että saa sitten hinattua pois tarvittaessa. Saa. Ei, pitää nyt ihan umpea maalaa kuitenkaan. Mä uskon. Tulee. Sitten mä ajattelin, että tää on sopiva homma tähän, niin ehtii tekemään. Se oli koko ajan, ettei ole muuta mahdollisuutta.
siitä pitää tykkää videon pätkä. Vielä. Onko sillä paljon näpuita? No, mä annan tavallaan tehdä enemmän. Silloin ei ruvattu, kun pitää ruvastua. Noin, tää olis niinku... Saa sitten pois. Kompuran päälle. Mm. Missä kohtaa? No tästä voi tipahtaa. Tuodaan siihen sitten varmuuden vuoksi. Voit siihen sitten, kun oot saanut sen kerran, niin sitten kevyesti vielä vetää tuo niin lisää siihen, niin kyllä se on ihan... Se on hyvä. Onko? On. Se kärpänenhän kännissä jo. No niinhän se on. Vaikka ei tässä olekaan mitään liuottimia. Niin, mutta se kärry on kärpäselle puu aika. Joo, enempää ikkunoita ja sitten mä aloitan tällä kertaa. Huomenna sitten taas lisää. Tuossa on noin kaksi ikkunaa. Nääkin on vähän haastaa. Joo. Tää täytyy sitten vähän siirtää tavaroita pois, mutta katsotaan niitä sitten huomenna. Kannata murehtia. Joka ilta töiden jälkeen kun tekee kaksi ikkunaa, kun kumpikin maalaa, niin ne on äkkiä maalattu. Niin kauan kuin väriä riittää. Niin kauan kuin väriä riittää.
Jahas. Kyllä tuonne täytyisi laittaa vähän puuntapasta. Ja lämpötila on 19. En ole jaksanut ottaa pois, sitä on monta vuotta siinä piipitellyt. Täytyy nämä paperit säästää. Käytetään huomenna. Mitä? Pohdevalaisimilla näkee nämä nurkat. Ei niitä niin tarkkaan tarvii. Tää ei oo. Vieläkö? Näyttää ihan hyvältä. Näyttääkö? Sano heti vaan, jos täytyy niin kuin mäkin. No, näyttää siellä ylhäällä kyllä olevan. Mä laitoin vaikka, se imee ihan sikana, tiiäksä. Anna hetki olla ja... Tää pitäis kiinni varmaan ottaa, ettei kärpänen. Siis mä laitoin siihen yhden kerran, siis mä vedin toisen kerran. Tuntuu, että se ei vaan riitä. On tosi vähän aikaa nahkottuu ja sitten toinen. Mäkin voisin vetää sitten vielä. Niin, että toi saa jäädä noin. Saa jäädä sinne. Okei. Ei se ihan saman tien kuvita. Se on paljon parempi nyt, kun se on yhtenäinen kaikki tossa.